Kippis. Kippis. 4. päivällä. 4. päivällä. Olkoon se meille suosiollinen ja olkoon kiuaskivet uponneet katuun tehokkaasti. Mä niin toivon, että sä et joudu kokemaan sitä, mitä se voi pahimmillaan olla. Joo, toi sä täällä. muutama otteeseen, että oot vähän pelotellut sillä, että minkälainen toi hiekkatiekin voi olla. Kyllä. Ja nythän me ollaan saatu nauttia pitkälti aika semmoista smoothista samppaniasta. On. Joo, kyllä ne on ollut niin kuin kaikki ne, mitä muistan, mitä on aikaisemmin ajanut täällä, niin mitkä on ollut huonossa kunnossa, niin nehän on ollut aivan lentobaanaan. Joo. Oho, harmana aamu alkaa. Kyllä. Tai päivähän se kohta alkaa olla. Kello raksuttaa 10 ja me ollaan tässä rauhallista aamua tössötelty menemään. Joo, tänään on ollut vähän tämmönen. Oli vähän ehkä väsynyt ilta, kun tultiin tähän. Joo. 10. Niin, se kumminkin meni puoliyöhön, kun päästiin niin kuin nukkumaan. Kyllä, joo. Itellä oli yö tosi levot, oli pikkasen väsyneet jalat. Jotenkin meinas vähän sätkiä. Joo, levottomat jalat. Kyllä. Mutta tässä aamu mennyt. Vähän lettua ja puuroa ja toiset kupilliset kahvia. Niin kyllä. Eiköhän ne näillä päivä lähde käyntiin. Lähtee. Ja mikäs meidän päivän epistola on? Meillähän olisi tänään suuntana sitten se Kairijoki. Joo. Ollaan siellä sitten yötä. Matkaa on muistaakseni 65, jotain sitä luokkaa. Ihan semmoinen siis polkupäivä tästä tulee taas. Kyllä. Poljettava päivä. Mutta snadisti lepposempi. Ne oli aika raffi maastopyöräilypäivä loppupeleissä. Ja eihän se 20 kävelykään ihan easy sitten loppupeleissä ole. Niin, kyllä. Joo. Sen verran sitä nousua kumminkin sitten. Joo, sitä tulee yllättävän paljon siihen korvatunturille. Vähän sellainen huomaamatta. Se on sen verran loivaa se metsäpohjan nousu siellä. Niin, Mutta mielenkiinnolla odottelen uutta päivää. Minkälaista maisemaa tämä tulevat 65 kilsaa tarjoaa. Joo. Se jää nähtäväksi. Kyllä. Joten hypätään pyöränsatuloihin näiden jälkeen ja jatketaan matkaa. Hyvä. Hei. Se oli suosiollinen meille. Hieno paikka. Joo, tää on kyllä kiva. Ja ootas vähän. Myöskin tää oli vähän pelotti, kun tuosta käännyttiin eilen tuosta hiekkatieltä, että kuinka pitkä matka tätä on vielä tämmöistä niin kinttupolkua. Mutta eihän tästä ole kuin 50 metriä. Tää on jo ihan reitin varrella. Ihan tien vieressä. Valosallahan toi näkyy tähän oikein hyvin, mutta pimeällä, jos ei tiedä, niin tästä on aika helppo ajaa ohi. Joo. Niin kuin tien vieressä ei ole mitään kylttiä tossa. Jep. Eli jos tänne päin suuntaa, niin noin 5 kilometriä tuosta Kemihaarasta, niin on tää risteys. Mutta kannattaa oman jälkeen merkata se, niin ei aja ohi. Koska tässä ei ole minkäännäköistä kylttiä. Ainut mikä on, että tää on mun mielestä ensimmäinen tämmönen ihan selkeä tämmönen niinku, siinähän on sitä semmoista hiekkamonttua ja muuta, mutta niin kuin 5 kilsaa suurin piirtein, kun tulee eka tämmönen metsäautotie tai mikä tää nyt on polkuton, koska tuossa ei ole mun mielestä matkan varrella. Niin ei ollutkaan kyllä. Ennen tätä niin tämmöistä. Mutta kyllä kun eilen väsyneenä tähän ajettiin, niin tuntui aika pitkältä tää 5 kilsaa. Niin tuntui. Ja se viimeinen kilometri oli pitkä. Oli niinku odottavan aika oli pitkä. Ja kyllä mäkin lampulla vilkuilin mettää koko ajan, ettei vahingossakaan mennä ohi tästä. No niin, mutta hypätäänhän me satulaan. Yes. Se vähän muuttui se meidän reitti.
Mitä sä tarkoitat? Jaa, et semmonen yllätys. Päätettiin just puhua, että onneksi on kuivaa tästä tiellä. Joo, kyllä tuossa muutama semmonen lutakko on ollut, että ne on näyttänyt niinku tosi märiltä, mutta nyt on märkää. Nyt on sit märkää. Joo. On vaan syvä. Se on niin syvä, että ajamalla. että meikä lähtee kyllä kävelle. Mennä penkalle. Oishan siinä tossu kasvu. Joo. No niin, jalkakylpy. Täällä on notskipaikka, niin voidaan kuivatella varpaa. Katsoit säkin suosiolliseksi taluttaa? Joo. Nämä on niitä hölmöjä virheitä, mitä ei kannata tehdä näillä retkillä, että kaatua tohon. Lähtee temppuilemaan tommosia. Just näin. Oli nyt taas tänne 2 kilometrin suora. Evästauko. Puolen matkan Groviin. Evästauko, joo. Kemijoen rannassa. Joo. Meille tuli pieni suunnitelman muutos tossa. Mikä siellä molskahti? Varmaan joku 10-kiloinen lohi. En tiedä. Se oli aika iso molska. Joo. Mikä ei poro hypännyt jokeen. Niin. Joo, niin pieni suunnitelman muutos tuli tossa tovi sitten. Villellä on vähän polvi kiukutellut ja sä oot vähän yrittänyt niinku kloksiakin sääntää oikeaan asentoon, että tulisi vähän vähemmän painetta sinne. Joo, klossia säätänyt ja asentoa muuttanut. Joo. Se vähän kipeytyy. Niin vähän oikastiin. Oikastiin niin, että kun normaalisti reitti se menee Kemijoen vartta, sitten se käy hetken tekemässä pienen mutkan. Lähtee itään, sitten tulee taas etelään ja tulee takaisin länteen ja Kemijoen varteen. Joo. Niin nyt jätettiin se luuppi pois. Niin tultiin niinku suoraan niinku tavallaan jokireittiä. Kyllä, Kemijoen vartta koko matka. Joo. Se lyheni noin 10 kilsalla tämä päivä. Joo. Plus sitten jäi vähän nousuja välistä, että se nousee siellä vaaroille. Niin. Joo. Eli siinä pieni tippi. Jos jostain syystä haluaa tehdä lyhkäisemmän reitin, niin se on mahdollista. Helppo oikasta tuommoinen suora tienpätkä tuossa. Mutta kun tänne lähtee tänne reitille, niin on kyllä hyvä huomioida se, että täällä ei todellakaan ole mitään opasteita. Että sulla on joku hyvä navigaattori, kartta-appi, mistä sä vähän pystyt seuraamaan, missä sä meet. Joo, toi on ihan totta, koska tossakin oli ainakin yksi Y-risteys semmoinen, mikä oli, että no kumpaahan tästä kannattaa nyt mennä sitten. Että ilmeisesti toinen olisi tullut samaan paikkaan loppujen lopuksi, mutta kuitenkin GPX-jälki jossain laitteessa on kyllä ihan hyvä olla mukana. Joo. Ja ehkä kiinnitettiin pieneen juttuun myös, kun eilen käveltiin pois sieltä Korvatunturilta, niin että kyllä sielläkin niin kuin tarkkana saa olla.
kun sieltä kävelee takaisinpäin. On. Niin siinä on pari kohtaa, missä sä voit vähän niin kuin harhautua reitiltä. Joo, siinä olisi tullut muuten aika pitkä kiertolenkki, jos sen yhden risteyksen siellä olisi mennyt väärin. Vähän ajatuksissaan kävellyt ja missannut sen käännöksen. No. Niin, tarkkuutta tekemiseen ja hyvät niin kuin kartat mukaan. Kyllä. Joo, mutta me tultiin tähän evästauolle 30 Groviin, niin alkoi tuossa vähän nälkä suolenmutkaa kurnimaan. Niin pakko vähän syödä, että jaksaa. Niin. Sitten jatketaan vielä toi vika 30 vähän reilu tälle päivälle. Ja päästään saunaan. Ja syömään. Niin saadaan ruokaa. Muuta kuin retkiruokaa. Ja tossa hyppäsi muuten taas kala tossa. Joo. Ja otetaan nyt sekin vinkki tähän väliin. Mä itse asiassa ennen retkelle lähtöni Villeltä kysyin vinkkiä, että saako täällä niin kuin mato-onkiin. Ei, virtaavassa vedessä ei saa mato-onkiin. Mulla olisi ollut hyvää aikaa Villeen odotellessa, niin siellä leukkuhamarassa niin ongiskella. Mutta kyllä tässä ollaan monta kertaa Villen kanssa tuumailtu, että kun ottaisi päivän, mahdollisesti 2 jopa lisää tälle, että tekisi semmoisen niin kuin viikon, 7 päivän retken tästä. Kyllä. Niin virveli mukaan, luvat kuntoon ja... Jep. Kyllä tässä saisi niin kuin pari päivää vietetty tässä joen varressa ihan heittämällä. Niin kuin tosi upeita leiripaikkoja. Se oli niin hienoa pätkää siis se, mistä herättiin se laavu, niin siitä niin kuin pitkän matkaa sitä niin kuin kelkkauraa niin oli. pitkin, niin se oli niin kuin ihan timangia. Kyllä. Ja siinä oli monta tulipaikkaa. Ja sitten vielä tosi hyvää rullaavaa. Joo. Pääsääntöisesti todella hyvää rullaavaa. Hiekka tietää, että ihan 1-2 semmoista kohtaa, missä oli vähän epätasaisempi se alusta. Kyllä. Mutta hei, aletaan syömään. Hirveän nälkä. Joten jatketaan Taipaleen päältä. Se on moro. Tasasta. Piskilsen. Likiperin. Sitten kylmää juomaa. Janottaa muuten vietävästi. Tällä pätkällä ei ole ollutkaan, niin ei ole hirveästi ollut vesipaikkaa. Joo, itse asiassa siinä kun menee Kemijoen yli tälle pätkälle, niin kannattaa ottaa vedet täyteen. Joo, sen jälkeen ei ole mitään. Että tänään on vielä ihan ok lämpötilata, mutta jos olisi se hellekeli, niin
ei olisi riittänyt nämä pari. Mut 5 kilsaa. 5 kilsaa. Eteenpäin. Terve Ville. Terve Jaska. Kuinka kulkee? Nyt kulkee oikein mukavasti. Aurinko alkaa painua mailleen. Joo, meillä oli siis tosi hyvä päivä. Saatiin niinku ihan huippukeli tuohon. Ihan niin kuin jotenkin älyttömän helppo päivä. Joo. Jotenkin niin. Se alku oli semmoista niin kuin polveilevaa sitä semmoista kelkkauraa. Jotenkin niin kuin se oli, mä nautin siitä jotenkin ihan älyttömän paljon. Sitä joenvartta seurailee ja myötäilee, niin se niin kuin kulki itseksi. Kyllä, joo. Sitten sen safkan jälkeen, niin sitten se vähän muuttui. Päästiin taas niin kuin suorien makuun. Joo, sitten oli suoraa tietä. Joo. Ja sitä suoraa oli aika paljon. Joo, sitä oli, suoraa oli taas. Mutta siinä on jännä semmoinen viehätyksensä alkaa tulemaan siihen, kun tässä on kumminkin niitä suoria teitä ajettu. Kyllä. Niin jännä semmoinen, ihan tietynlainen fiilis. Mä en nyt osaa oikein sitä niin kuin sanoiksi kuvailla, mutta niin kuin. Niin, ei, ne on kuitenkin hienoja maisemia koko ajan, niin kuin maiseman vaihto, että se ei ole kuitenkaan semmoista yksitoikkoista metsää, vaan ei. Siellä kuitenkin niin kuin, sä näet suoran päässä saattaa näkyä vähän tunturia ja niin kuin muuta. Ja näin. Niin, se, että se niin kuin näkee pitkälle, niin se on jotenkin vinkeetä. Välillä silleen huomaamatta tänäänkin noustiin vähän korkeammalle ja sitten avautuu niin kuin upeat maisemat taas. Jep. Mutta se loppupätkä oli niinku aivan flowta, niinku ihan semmoista samppaniaa. Se oli kyllä, joo, siis niin rullaavaa hiekkatietä, että ei mitään järkeä. Ihan lentokelit. Kyllä. Suorastaan. Me tultiin aika niinku jotenkin haipakkaa sitten tänne. Kairijoen eräkeskukselle. Joo, otettiin tästä tämmönen mökkimajoitus meille tälle yölle. Kyllä. Mutta tosta piti vielä sanoa tuosta teidän kunnosta. Koska tällä kertaa oli samppania, mutta pari vuotta sitten se oli jotain muuta. Joo, mä oon 2 vuotta sitten polkenut tämän saman reitin ja silloin moni noista teistä oli lanattu. Ja se oli semmoista siis, hyvä vertauskuva on Kiuaskivi. Se oli aika tuskainen taivaalla paikotellen. Ja tänään, niin kuin ne muisteli niitä samoja pätkiä, niin siis se oli ihan niin smoothi hiekkatie baana. Mä nauroin siinä, että tää voi olla tämmöistäkin. niin. Tällä videolla esittelemme helppokulkuista ja smoothie tekemistä. Just näin. Mutta ensi vuodesta ei tiedä. Ei. Reitti on yllätyksiä täynnä. Joo, ei se jos osuu just siihen niin kuin lanausauton tai millä sitä nyt ikinä tehdäänkään perään niin sanotusti, niin sitten se voi olla vähän se voi vähän käydä niin kuin hitaammaksi se eteneminen siinä kohti. Mutta se vaan hidastaa. Nimenomaan. Tänään meitä odotti tosissaan palkinto, kun tultiin tänne eräkeskukselle. Niin voi olla, että sitä vähän siivitti sitä meidän matkantekoa, koska tietoomme oli saatettu, että täällä on kylmää juotavaa ja ruokaa ravintolassa. Niin kyllä. Saatiin syödä hyvät burgerit ja vähän sitten siitä kyytipoikaa kyytiin. Ja sitten vielä kohta lähdetään saunomaan. Joo. Sauna tämän päivän päätteeksi vielä tähän, niin se kruunaa kaiken. Kyllä. Yes. Mahtava päivä. Joo. Ja viimeisiä viedään. Meillä ei ole enää kuin 60 kilsaa Savukoskella. Kyllä.
Ja siitäkin 30 on sitten asfalttia, että maantien laitaa pitkin. Että sitten kun tullaan Martinkylän liepeille, niin siitä ei oikeastaan muuta reittiä ole takaisin kuin Korvatunturin tietä pitkin. Se on sitten asfaltilla. Mutta meillä on muutama ihan kiva hiekkatie nousu tulossa tuossa huomenna. Jotta huomenna vielä jatkuu Korvatunti. Jotta huomenna vielä jatkuu Korvatunturin turnee 60 kilometrin verran. Joten pysyään tarakalla. Kiitos vielä päivästä. Huikeaa tekemistä. Kiitos. Huomiseen. Moro. Korvatunti. Tää vielä pehmenee. Pikkasen rohisee ketjut. Hirveesti mustikoita. No kyllä nää on pakko syödä.
mun mustikat. Ihan jäätävän kokoisia. No, onneksi siinä on joku jättänyt edes tommosen puun. Hopla! Se alkaisi kuule Ville olemaan reissu taputeltu. Joo, ei tässä enää hirveän paljon ole jäljellä. Ei. Pien siirtymä vielä tuohon niin kuin Korvatunturin tielle ja sittenhän se on pikitietä sinne Savukoskelle asti. Jep, joo. Katupyörä. Ei kaadu, pidetään siitä kiinni. Meinas kaatua. Niin kuin, vähän sanottomaksi vetää niin kuin uskomaton ja unohtumaton seikkailu takana. Kyllä, ollut tosi makea retki. On kiva tehdä yhdessä sitä. Joo, todellakin. Mutta ensi alkuun ehkä niin kuin tähän päivään, että sieltä eräkeskukselta. Kairijoelta lähdettiin tänään ja siinä aamupala rauhakseen syötiin ja itse kömmin kumminkin riippumatosta ylös ja nukuit siinä pienessä mökissä. Joo. Hyvin sumuiseen aamuun lähdettiin, mutta ei me kauaa ehditty polkea, kun alkoi pilviä tämä sumuverho hälvenemään. Ja mitä upein aurinkoinen ja lämmin ilma meidät otti vastaan. Ja sitten tämä hiekkatie on kuitenkin ollut pääsääntöisesti niin kuin todella hyvä. Että on. Muutamia pätkiä taas tietenkin kuuluu lajiin välillä vähän kivikkoista. Mutta... Joo, tuo on jännä tämä niin kuin melkein sieltä eräkeskukselta niin kuin sinne Korvatunturille tielle asti, niin tämä on tämmöinen parista kohtaa katkaistu vanha joku metsäautotie. Tässä ei niin kuin läpiajoa autolla ei ole. Joo. Toki nyt kun on metsästyskausi, niin tuolla muutamia autoja on näkynyt, mutta niiden ulkopuolella eihän täällä varmaan liiku kukaan. Ei varmaan. Mutta jos jotenkin retkeä yrittäisi tässä niin kuin ynnätä yksin, niin itselle niinkin ehkä selkeä juttu kuin hiljaisuus ja rauhallisuus on merkinnyt tällä reissulla niin kuin tosi paljon, että on havahtunut monta kertaa siihen, kun on pysähtynyt, että sä et niin kuin kuule mitään. Joo. Ja se on niin kuin itselle harvinaista herkkua, kun etelästä semmoisten paikkojen löytäminen on todella vaikeaa, miltei mahdotonta, että sä pystyt niin kuin olemaan edes varttia semmoisessa paikassa, ettei joku lentokone menisi tai joku auton ääni kuuluu jostain, kyllä, mutta täällä se ei tarvitse kauaa ajaa niin kuin pyörällä vähän sivumpaan, niin on niin kuin täysin hiljaista. Joo. Se on hienoa. Ja harmittelin tuossa sitä, kun ajeltiin sinne Korvatunturille päin, sitä ensimmäistä leiripaikkaa siellä, niin se metsä yhdessä kohtaa se kaikui. Joo. Se oli niin kuin tosi pysäyttävä. Vaikka ei ollut mitään kallioa, seinää, mistä se olisi kimmonnut, vaan semmoinen kangasmetsä. Kyllä, kangasmetsä, vähän nouseva, paljon vanhaa puuta, kun se on kansallispuistoalueella. Joo, ihan mä aloin ihmettele, että nyt kuulostaa niin kuin Ville ääni oudolta. Ja sitten niin kuin ihan niin kuin silleen, niin kaiku vastasi takaisin sieltä niin kuin metsästä. Oli aika maaginen. Joo. Mutta toki itse se Korvatunturin vallotus oli niin kuin henkeä salpaava. Se oli hieno nähdä.
vaikka ne työmiehet siinä selän takana vähän sahaa laulatti, niin ei se paljon haitannut niin kuin sitä maisema-ihastelua, että se vähän niin kuin hävisi kyllä. ääni sinne. Just näin. Ja monta pitkää suoraa ollaan kampeen pyöritetty ja ilma on kohdellut meitä hyvin. Vähän, mitä ilmoista pitää niin kuin harmitella on se sadepäivä, että ois sit edes satanut. Niin, kyllä. Ja kun se oli vähän semmoista tihkua vaan koko päivä. Niin. Et kerran kun sadevaatteet piti niskaa heittää, niin ois sit edes satanut kunnolla. Kyllä. Että jos jostain pitää valittaa. Mitä huomioarvosta me haluttaisiin kertoa? Jos olet tämmöinen syyskauteen liikkeellä, niin ota jotain kirkasta päälle. En tiedä kuuluuko nyt, mutta täällä on linnustuskausi ja haulikot paukkuu silloin tällä. Aika kaukana on, mutta nimenomaan, että hyvä olla jotain värikästä päällä, että erottuu täältä. Joo. Minulla ei nyt ole värikästä päällä, mutta mulla on ollut repussa tuommoinen oranssi suoja. Kyllä. Niin kuin koko ajan. Ja sitten se keltainen takki silloin tällä. Mutta niin kuin turvallisuusjuttuna värikästä päällä. Ja sitten se, mitä nyt ollaan jo sanottu aikaisemminkin, niin sitä omavaraisuutta kannattaa miettiä, että pystyy tekemään ne peruspyöräkorjaukset itse ja sitten myös noi ensiavun hommat taitaa, perushommat. Näitä pysyy niin kuin ruuassa ja juomassa. Kyllä sekin, se on tärkeää tässä, että tulee juotua. Mekin ollaan hyvin muistuteltu toisiamme vähän väliin, että ootko juonut? Ootko juonut? Aina kun ottaa itse huika, niin muistuttaa toista. Kyllä, se on ihan hyvä tapa itse asiassa ollut. Kalustonkaan meillä ei ollut mitään ongelmia, kaikki on toiminut. Kaikki on toiminut, joo. Niin, se omavaraisuuteen vielä se, että suunnittele se reitti tosi hyvin etukäteen. Kun itselläkin tapana niin kuin etelässä, kun retki tekee, niin et vaan lähtee. Ja sitten nukut missä nukut ja meet miten meet. Mutta kun sulla on niitä kauppoja kumminkin siellä sitten, että sä pystyt täydentämään niitä sapuskoja. Mutta kun täällä sä et voi tehdä sitä, että jos sä lähdet tätä Korvatunturin gravel loopia, niin sit sä oot X määrän päiviä niin kuin vailla mitään. Toki sieltä eräkeskukselta saa niin kuin jotain suklaapatukkaa ja snickersia ja iso pepe sipsiä ja pähkinää, mutta niin kuin, ja voit sen hampurilaisen ottaa sieltä mukaankin, mutta niin kuin semmoista niin kuin pitemmän ajan retkiruokaa sieltä ei saa. Niin kannattaa suunnitella se hyvin etukäteen. Mä laitan kaikki tämän reitti-infon näistä hässäköistä ja kaiken mahdollisen niin videon kuvaukseen, niin sieltä pystyt sitten katsoa lupa-asiat, mistä haet ja mistä löydät niin kuin GPX-jäljet. Ja laitan sinne myös ton meidän reittikuvauksen, mistä me ajettiin mihinkin. Niin pysytte ehkä vähän kartalla, miten me tämä retki tehtiin. Ja oma vinkki, kun tänne lähtee, niin mahdollisimman paljon aikaa. Joo, sanotaan, että tässä kun olisi meillä yksi päivä, pieni aikataulupaine, kun on yksi päivä lisää, niin olisi voinut ottaa vielä vähän rennommin, varsinkin siellä jokivarressa, missä olisi voinut viettää aikaa. Niin ihan heittämällä pari tuntia vaan tuijottaa sitä jokea siinä riippumatossa tai makoilla mättäällä siinä. Joo, koska me ollaan kumminkin poljettu joka päivä paljon. Tämä on ollut niin kuin etenemistä. Että semmoinen niin kuin näin pitkälle retkelle, niin semmoinen yksi välipäivä tuonne väliin, niin voisi tehdä ihan terää. Kyllä, jep. On. Joo. Onko Villellä vielä jotain hampaankolossa? Hieno reitti tämä on. Suosittelen kaikille tulla tutustumaan tähän Itä-Lapin pyöräverkostoon ylipäänsä. Että täällähän on sitten paljon muitakin reittejä. Ja löytyy ne sitten jostain nettisivulta tai ei löydy, mutta sitten niin kuin hiekkateitä täältä löytyy. Että jos haluaa ajella pääsääntöisesti yksinään aivan siis jäätävän hienoissa maisemissa, niin tänne kannattaa tulla. Kyllä. Ei mulla varmaan muuta. Joo. Me haukataan pienet evät tässä ja lähdetään kohti Savukoskea ja vaihdetaan huomenna maisemaa. Jep, näin tehdään. Lähdetään sitten kohti Posiota. Joo. Ja Posion video sitten erikseen, joten
pysyä Fillaripäiväkirjan kanavalla, ja jos et ole tilannut Tupe-kanavaa, niin harkitse sen tilaamista. Ja muista mun kaikki noin muutkin somet, Instat, Faset ja TikTokit. Niin. Pysyt paremmin tarakalla, missä mä meen ja mitä mä touhuun. Mutta palataan asiaan. Kireitä ketjuja sinne ja turvallisia taipaleita. Se on moro. Moro moro. Miten pystyi mennä noin putkeen? Tämä meni hyvin. Ei mitään niin kuin saksittavaa. Eli meillä on nyt tässä noin 1,5 viikon seikkailu edessä. Kilometrejä tulee jonnin verran yhteensä. Joo, semmoinen vähän yli, vähän alta 800. Riippuen toki posiosta, kuinka paljon me siellä etitään reittiä. Tuleeko niitä niin paljon? Kyllä, niitä taitaa tulla. Herra jestas. Ei kun anteeksi nyt. Otetaan uusiksi. Kas tervehdys ja tervetuloa uuden videosarjan pariin. Tällä kertaa seikkaillaankin Itä-Lapissa ja ihan niin kuin 2 aika messevänkin gravel-reitistön kimpussa. Ensimmäisessä osassa seikkaillaan Korvatunturin gravel loopia ja toisessa osassa Posio Gravel Loop. Reitillä ei täällä virallista nimeä vielä olla, mutta joo. mennään tällaisella Posio Gravel Loop nimellä. Ja äsken sä sanoit sen niin hienosti. The Last Arctic Frontier. The Last Arctic Frontier. Ei pelkkä last. Last Arctic Frontier. Last Arctic Frontier meiningillä mennään. Äänitesti 1, 2, 3. 4, 5, 6. Äänitesti 1, 2, 3. 4, 5, 6. Vähän oikasti, niin kuin osaatko sanoa, niin kuin, että minkä lenkki me jätettiin niin kuin pois? En tiedä mikähän se on. Oikeasti joo, se lähtee Jotta huomenna vielä jatkuu korvatunti. Korvatunti. Jotta huomenna vielä jatkuu Korvatunturin turnee.